Miksi eka kerta jännittää niin paljon? No, sehän on ihan itsestään selvää, että kaikki ensimmäiset kerrat, liittyy ne mihin asioihin vaan, niin ne on tosi latautunut, ne on hyvin jännittäviä, koska ne on niitä ekoja kertoja, kun ryhdytään tekemään jotakin tiettyä erityistä. Mutta kyllä ne seuraavatkin kerrat todennäköisesti jännittää, vaikka olisi samasta ihmisestäkin kyse. Totta. Ja ekoja kertoja tulee uusienkin ihmisten kanssa. Nimenomaan. Niinpä, ja se on jännittävää. Mutta ylipäätään, kun puhutaan seksistä, niin ekassa kerrassa myös tosi paljon paineita. Meillä on ylipäätään tosi paljon paineita seksistä silleen, että sen pitäisi olla tietynlaista ja sen pitäisi mennä hyvin ja sen pitäisi olla onnistunut suoritus, mikä on tyhmää sikäli. Mutta totta kai se luo niitä paineita. Joo. Että tietysti jos ennen ensitapaamista on voinut jo sopia joitain reunaehtoja. Turvallista, sanoa ääneen, että mua jännittää ihan hirveästi, koska todennäköisesti se toistakin jännittää ihan yhtä paljon. Niin luo sit turvallisen, mukavan tilanteen ja vaikka olisi ihan uuden äärellä, niin silti sanoisin, että tämä voisi olla kivaa. Tota mä ehkä harkitsisin, voidaanko edetä varovasti. Niin se olisi ihan kelle vaan, oli ensikertalainen tai moninkertainen kokija, niin ihan yhtä tärkeää. Tähän olisi ihan hirveän hienoa, että jos tähän voisi varautua, että kun käytetään turvaseksiä, ollaan sitten sovittu, mitä käytetään, niin myöskin harjoiteltaisiin sitä. Ihan vaikka niin kuin kondomin avaamista tai suuseksisuojan esiinottoa, kaikkea tähän liittyvää, koska sitten taas se roveltaminen luo lisää jännitystä, mutta sitä, jos on ikään kuin NS-kuivaharjoiteltu etukäteen, niin siitäkin on tullut sitten semmoinen yhteinen juttu, joka niin kaikkea muutakin voi tehdä, ei tarvitse heti niin kuin alkaa paneen. Kaikkea muutakin seksiä on. Kyllä.